Moi kaikille, se on Superniksu95 tässä ja mä ajattelin nyt kertoa teille asiasta, jossa mulla on ollut paljon harjoittelua, mutta nyt mä ajattelin, että mä testaan sitä tällä uudella kanavalla. Elikkä kun te lähetätte mulle kritiikkiä, niin mä yritän olla niihin suuttumatta ja otan ne rakentavana palautteena. Enkä ala niin kuin tosiaan huutamaan siitä tai uhkailemaan millään. Ja sitten myöskin se oma vastuu on kanssa tietysti. Elikkä mä pyrin ottamaan vastuun myös omista tekemisistä tällä kanavalla. Ja myöskin YouTuben ulkopuolella. Ja sitten kolmannessa on nämä yhteiskuvat. Mä sain tuossa viime vai toissa viikonloppuna vinkkiä, että mun kannattaa ottaa niitä, jos niitä pyydetään. Koska mulle on sanottu, että ne ei kyllä lähde mihinkään leviämään, jos siihen suostuu. Ja mä alan uskomaan sitä, että näin ei myöskään käy. Eli jos tuutte yhteiskuvia pyytämään, niin mä voin ottaa niitä, mutta silloin kun mulla on tekemistä, niin silloin mä en valitettavasti voi ottaa yhteiskuvia. Mutta muuten, niin kun, jos näette vaan tuolla kadulla, niin saa tulla pyytää yhteiskuvia. Ja sitten seuraava, mitä mä oon tässä oivaltanut, niin toi reagoiminen, niin tosiaan niin kuin tuossa jo kritiikin aikana sanoin, että otan vastaan sitä ja koitan olla reagoimatta jyrkästi, niin se tarkoittaa sitä, että jos sieltä tulee joku kritiikki, niin en rupea niinku suuttumaan, vaan otan sen vastaan asiallisesti. Että mä en rupea niinku rakeamaan siitä, että joo, että ihan täysin tyhmä asia. Esimerkiksi. Joten nyt tästä lähtien näette uuden Superniksu 95 ja koitan käyttäytyä reippaasti ja asiallisesti kaikkia ihmisiä kohtaan. Mut joo, tässä oli tää video. Laittakaa peukut ylös, tilatkaa kanava, seuratkaa Instassa, näin seuraavassa videossa. Moikka!